Vuorovaikutus on tärkeä osa varhaiskasvatusta. Esimerkiksi aamuisin me otetaan jokainen lapsi vastaan yksilöllisesti, jutellaan hetki vanhempien kanssa ja näin me voidaan ottaa lapsen tarpeet huomioon juuri sinä päivänä. No on ihana, kun pääsee tekemään töitä omilla vahvuuksilla ja vaikuttamaan siihen päiväkodin toimintaan. Meillä tieto ei hautaudu sinne byrokratian rattaisiin ja kun uskaltaa tuoda omia ajatuksia ja ideoita esille, niin mahdollisuuksia on vaikka mihin. Me käydään joka viikko lasten kanssa retkellä. Se on ihan huippua. Mulle lasten liikunta on sydämen asia. Retkillä saan käyttää omia vahvuuksiani. On mahtavaa huomata, että retket on yhteisiä tärkeitä hetkiä niin minulle kuin lapsillekin. Mua on kannustettu työn ohessa suorittamaan 2 tutkintoa. Mun polku Touhulassa on kulkenut lastenhoitajan sijaisesta varhaiskasvatuksen opettajaksi ja päiväkodin johtajaksi ja nyt viimeisimpänä mun intohimon äärelle HR-tehtäviin.